Tässä Osmos Kosmos TV:n uutisia. Imatralle on perustettu uusi viihdekeskus Osmos Kosmos Bar. Meillä pitäisi olla nyt suora yhteys baariin. Theodor, kuuletko minua? Theodor, huhu! Speak Latin! Meine Fötchen! Theodor! Meine Fötchen schauen wir in mein Herz! Valitettavasti meillä on nyt yhteyden kanssa hieman ongelmia. Eikä tosin koko baarikaan vielä ole auki. Kiitos seurasta ja hyvää yötä.